mä pystyn tehdä tän. Laitetaan, siinä lukee jotain cannot. No niin, tervetuloa taas. Meillä on nytten tää pomputteluhaaste. Joo, tää on meidän eka video suomeksi. Niin, Elias siellä tekemässä dabbi. Niin, ja sitten Kasper, siinä on yksi meidän shittipelaaja. Siinä on meidän paras pelaaja. Näytäpä sun taitojas. Oi, eka veto hyvä Kasperilla. Jos te ette ehkä muista, mutta toi on se poika, joka teki sen ekan, se kuvasi ne meidän kaikki videot ja toi on se poika, joka tuli meidän ekas videos ja me hakattiin se. Nyt pomputtelujen vuoro. Moikka! Nyt. Niin. Kaikilla on 3 yritystä pomputella. Paras yritys lasketaan, katsotaan kuka on voittaja. Joten tästä alkaa. Eka pomputtelija on Elias, meidän pelleilijä. Noniin, aloita. 4. Sulla on enää 2 yritystä. Noniin, katsotaanpas. Eka oli 4. 1. Noniin, ottaapas kengät pois, todella hienoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 oli toka ja viimeinen vielä. Siinä on mun ihana pallo. Nyt tää on todella aikainen musiikki, tiesittä. Noniin, eiks oo sun vuoro, Elias? 1 kerran vielä. Yritän vielä kerran. 1, 2, 3, 4. 7 oli sun paras. Hyvä oli, Elias. Noniin, nyt on meillä Eliaksen paras oli 7, 4 pääsee johtoon. Musta ei kannata ottaa mallia. Kasper tulee viimeisenä. Noniin. Hieno pallo. Okei, noniin. Nähdään kohta. Sori mun käsi. Mä oon sit ihan huono. Se on paras. Okei, montako siinä on? Kuka laski? Siinä oli joku 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oi. Ennätys. Daniel menee johtoon. Noniin, nähdään kohta minun kanssani, shittipelaajan kanssa. Sori, jos oli ääniongelmia. Noniin, Dikanin vuoro. Dikanhan on meidän mestari. No, ainakin saat Kasperin parempi. Joo. Laita musa vaan. Joo, todella hyvä. Joo. Yes! 3. Noniin, siinä on meidän Vikstar. Meidän huonoin pelaaja pomputtelee eka pomputuskertaa. Noniin, hyvä. Suoraan naamaan Kasperi, siis Danielia. Noniin, se oli 2. Noniin, toka yritys. Vitsi! Se oli 1. Noniin, laitetaanpas mussaa ja katsotaan pärjääkö se musalla. Noniin, tepäs sinne. Holy shit! Leto! Siinä oli meidän Vikstar! Teki sen, ui vitsi! Nähdään kohta! Joten? Niin. Te näitte, Kasper yllätti. Ehkä se saa vielä paremmin. Koska se hänen hänen toka yritys oli vähän sellainen, koska se sai 1, niin me annetaan vielä 1 yritys hänelle. Niin. Katsotaan miten se saa. No niin, musa päälle. Kasper. Siinä on jo yli 10. 16, 17, 18, 19. Kone, kavi, kaku, kase, kakasi! Ei! Kasse veti pelinumero!
Pois. No niin, pois. No niin. Muistakaa tilata. Heippa, muistakaa tilata.